Autourheilun jokamiehen luokan Suomen mestaruudesta kamppailtiin viikonloppuna Kotkassa. Mukana olivat kaikki viime vuosien mestarit. Tänä vuonna voiton vei Joni-Pekka Rajala. Lähes 250 kuljettajaa ajoi kilpaa halutusta tittelistä. Toisen yleisen luokan Suomen mestaruuteensa tänään voittanut Rajala viihtyy hyvin jokkiksen parissa. Tämä on niin mukavaa. Tämä on paljon ystäviä ja kavereita ja reilu meininki ja ei tämän parempaa oikein voi enää olla. Päivän hopeamitalisti, pitkän linjan jokkiskuski Kai Uusiäijö oli mukana SM-kisoissa jo 26. kertaa. Hänen on helppo yhtyä Rajalan mielipiteeseen. Se on nämä kaverit ja mielenkiinto tähän lajiin. Tämä on vähän sellaista elämäntapa-hommaa. Tämä on elämäntapa justiin. Mikä pakko ei ole, mutta silti pitää tulla. Jokkiksen yhteisöllisyys viehättää myös muita kuljettajia. Ja muukin luokat on vähän mielessä käynyt, mutta tää nyt on jollain mielellä kiva koko porukan kanssa touhuta ja kyllä sitä joku vaan vetää vähän enemmän kuin muissa. Tää on mukavaa, mä tykkään tästä. Ajan on ihan 89 vuodesta asti, kun pääsin nuorten luokkaan. Isä on joskus harrastanut ja sitten lähtenyt vetänyt mukaan ja se on vaan jäänyt sydämeen sykkimään. Kumpi on tärkeämpää, voitto vai osallistuminen? Osallistuminen on aina tärkeämpää ja reilu peli. Puheista huolimatta voitosta taisteltiin tosissaan.